en ajattelun leuhkia. Ei ole mitään syytä keulia, säännöstellen poikkeuksia. Käteen jotain oikeuksia, elämän rautatien rytinässä. Tai siellä altaan päässä syvimmässä, jokin kohtaloksi koitua voi, noin. Mut onneks päässä hyvin lätsä, pyrkimässä, voi olla mihin vaan. Mutta aina tahtoa ei läpi saa kuitenkaan. Olkoon mitkä paskat niskalla, luovuttaminen ei oo listalla. Pahasti on monet hyvissä, hermot palaa ja on tulipesät sylissä. Pidetään sopivalla liekillä, isot asiat me saavutetaan pienillä. Käännetään ja käännytään, aina johonkin me päädytään. Käännetään ja käännytään, aina johonkin me päädytään. Käännetään ja käännytään, aina johonkin me päädytään. Käännetään ja käännytään, aina johonkin me päädytään.